No mä tulen kyllä, kun pääsen. No mä kolistelen, kun ne tiedät kyllä mitkä täällä kolajaa. Mene nyt siitä. Ei tarvitse kellekään mitään näyttää. Moi! Meillä on E-hytti. Ja se kakkoskansi. Sama kansi. Sama kansi ja tämä kansi. Jaha. Sinne. Okei, sinne. Joo. Vau. Ei herra, oi jumala. Oi. Oliko se veppos tulee täältä jollain? Oi jumalan kautta. Vau. Täällä on päätyhytti tietysti. 16, 17, 19, Tuo. Mun pitää kyllä heti ottaa. Se on sama kansi, niin päästää tästä helposti maihin. Ai että kun on hieno laiva. Ai jumala. Oi jumalan kautta. Kato, minun kaukosäädöt jo täällä. Ovikin. Ja mä nopeasti laitan tästä, kun voin kuvata, mutta minä sitten laitan kyllä pois. Ui, vau, kun on hieno hytti. Ui. Noniin.